kirjekuorta kuljettaa. Posteljoonin nokassaan kirjekuorta kuljettaa. A, B, C, D, E, F, G, kurkista sen sisälle. A, B, C, D, E, F, G, kurkista sen sisälle. Posteljoonin kuoressa kirjainkätkö piilossa. Posteljoonin kuoressa kirjainkätkö piilossa. H-I-J-K-L-M-N, etsi vielä enemmän. H-I-J-K-L-M-N, etsi vielä enemmän. Posteljoonin kuoresta löytyy monta kirjainta. Posteljoonin kuoresta löytyy monta kirjainta. O, P, Q, R, S, T, U, mitäs näistä muodostuu? O, P, Q, R, S, T, U, mitäs näistä muodostuu? Posteljooni kuoressaan aakkoosia kuljettaa. Posteljooni